tässä on tämmönen aika voimakas maku, mutta jälkimaku ei ole mitään. On pehmeä, on hyvä. Mitä sanot? On 5/5. No niin, ilta. Tänne on pelikin kanssa aloitettu ja ei sillä oikein niinku tapahtumia sinällä ollut. Mutta minä laitan nyt tähän saman videon tämän pätkän jälkeen nyt ne pelikkitapahtumat. Tapahtumat, mutta mitä sinä jäljellä nyt kuvaili ja tuota. Katsokaa sieltä ja tähän videon alkuun minä laitan jonkun vanhan pätkän laitan. Eilen kahtelin vanhoja pätkiä. Pitkästä aikaa, niin on siellä monenlaista tapahtumata ollut. Mutta siinä pätkässä on tuttu mies, kaikille tuttu mies. Ja näin ikkästi. Mutta ei se mitään. Tuossa kun jossain vaiheessa saa tätä perhosidolta videoita ruveta tekemään, tehdään noita tavallisia perhoja. Tietenkin spintupeja pitää sen tehdä. Tieltä multa löytyy. Sieltä löytyy karvoja ja sieltä löytyy tinseleitä erilaisia. Tuolta löytyy kans erilaista tinseliä ja tämmöstä, niin eiköhän niistä suoheja spintupeja tietenkin niistä rakennella ja kevättä varten sitten. Ja niitäkin voi jäästä minä osata joillekin nuorille sitten lahjoittaa muutamia spintupeja tuossa kevään kynnyksellä. Ja tiellä on sitten näitä pienempiä. Ihan niinku perhovehkellä tarkoitettu juttu. Näillä sitten. Päästään sitten tosiaan ensi kaavella niin aloittamusta se perho. Tuollahan se löytyy se Airflow. Airflow papa on tuolla pussukassa. Sille lähdetään sitten ensi keväänä. Tai kevällä ja kevällä, mutta ensi kaatena. Jatketaan hommia näin nikkästi. Mutta mikäs on niinku, tuli nyt kun vanhasta pätkistä tullut mieleen, niin mikäs on katsojien vuosien varrelta niin lempipätkä tai lempisketsi tai muu, niin mikä on teidän mielestä paras pätkä, mitä on ikinä tullut? Oli se sitten nyt sketsi tai pätkä tai joku tietty pätkä tai joku, niin mikä se on teidän mielestä? Ja sitten jos tuossa kommenttikenttään laitatte sen, niin jos se niin joku sketsi nyt on, niin tarinanurkkia otetaan tähän mukaan, mutta jos joku sketsi on, niin voi jään tehdä sillä, että se pätkä tai sketsi tai blää, joka on saanut sitten sillä kommenttikentässä eniten ääniä, eli mitä on eniten peukutettu, niin minä voin tehdä siitä uusinnan sitten. Mutta mulla ei tässä tämän kummoisempi ole lähettää nyt kahta monen pilikkipätkät jältä ja palauttaa ensi videossa asiaa ja toivottavasti seuraavalla pilikkireisulla saadaan materiaalia sitten kokonaisen jakso. Joo vain, täältähän se pilkkikaus alkaa ja onpas pikku ahve. Se on kaava ensimmäinen kala. On niin pieni tuolla, että menee en mä tuli. Tässä on tämmönen mulla nyt. Mikado jiki ja siellä alla vielä värillinen kolmehaara. Saatettapas siitä diipperireikki. Joo, siinä mulla on liipperi ja jääkalastustilaisuus, kun minä heiluttelen nyt pilikkiä, niin se näkyy se viiva tuossa heiluu eestä. Sen alla näyttää olevan viivisenä pienempiä kallo. Pikkukaloja on tuossa ja tämmöinen jääkalastustila sitten, niin repäsaisin tuota kamerasta tuohon, niin se tallentaa tänne karttuun, tuossa näkyy. 4,7 metriä. Niin se tallentaa kaikki nämä minun pilikkipaikat. Ne jää tuommoisena oranssina sitten tuohon. Siihen pystyy samalle paikalle, vaikka kesällä menemään, se löytää ne.
Tuustasaksen kartan pois. Sitten sieltä kun kahtoo historiatiijosta. Sieltä pystyy jälkeenpäin kahtomaan. Siellä se näkyy nyt se tallennettu paikka tuolla kartalla. Siitä kun näppä, niin näkyy heti syvyä, sieltä pystyy sitten kahtomaan sellomaan niitä tapahtumia siellä. Vähän niin kuin sinä kesällä sinä veneesovelluksesta sekin tallentaa ja tämä tallentaa kaikki reijät sun muuta, niin ja näin ikkästi.